No niin, se olisi pikkuinen huolto ja remonttipäivä tässä. Ihan normaalit viikottaa sitten huoltohommat tehdä. Pikkusen lokasojen kiristämistä, mutta mitään ei aloiteta ennen kuin on oikeat papukahvit automaattista. Saapi päivän käynti ja varsinkin maha. Nämä papukahvit sen verran. Tujua tavaraa. Katsotaanpa mitä saadaan aikaiseksi. Eli sieltä löytyy nippa. Tuolta löytyy nippa. Tuolta. Sitten noin riipukkeen nippoihin. Ihan vaan laittanut sinne juuri mennä. Tuossa on yksi nippa. Toisella puolella on sama tuossa saranoissa. Ylettimen sisärulla. Pitää olla puomi ulkona. Sitten ylettimen ulompirulla. Taitossa on nippoja tuolla. Sitten on tuolla välistä näkyy yksi. Tuossa on kolme. Eli tuossa. Ja tuossa ei ollut tuossa. Sylinterin yläpäässä on. Sitten on tuolla nostosylinterin yläpäässä yksi, toinen. Sitten on käännön tuolla. Se ei näy, se on tuolla syvennyksessä. Tuolla on molemmin puolin on tätä pilaria on. Nipaat ja sitten tietenkin pääpuomi, nostopuomin tuolla saranatapissa on yksi nippa. Ja sitten tuo niin sanottu mullisilmä, niin siinä on kaksi nippaa. Siinä on niinkö ne mitä viikottaa rasvaa ja tietenkin jalan tapit. No määhän ne on näissä, tässä merkissä se ongelma, että jos ei rasvaa, niin ne ei pyöri. Sitten rulla. Rullassa on yksi nippa. Sitten on tässä tukijalan saranassa on kahta puolella. Nipa. Siinäpä ne on rasvauskohteet tässä nosturissa. Autossa on niin viime viikonloppuna rasvasin, niin kaikissa kartaaneissa on nipa. Nää on ne kolmen viikon välein rasvannut. Niitä ei tarvi sen usein. No saa sanoa, että ne ei aja. Huollossa vain rasvaavat, se riittää. Nää on kolmen viikon välein sen rasvan. Tästä kesällä jo irtosi välikarttaani etuperäistä. Tuli vähän liikennesumaa tuossa E4:llä. Iltapäivän ruuhkassa vielä. Oli liuku jumissa. No ei se liuku vaikuttanut. Liuussa ei nippaa on. Niin. Liuku oli jumissa jo. Vähän kallista, eli se oli tiettyä maa siinä. Se tarttuu vaan niin lujasti tuo. Se liuku jummit, niin se nykäsi etuperäistä koko kartaa niin irti. Ja se vaihettiin, piti vaihtaa sitten. Sitten on pikkusen hommaa tässä, kun kuluneet nämä putket, niin pitää nämä pirut liikkuu, nämä lokasojat tuossa. Vähän noita entralla molemmin puolin. Nämä ne pysyy hyvin paikalla, nämä ei liiku mihinkään, kun on
on tapilla tältä rummosta kiinni, niin minä tajan tuonne takalla kaasuihin, niin porata reijät ja pannut. Läpi pulti, niin ne ei pyöri sitten nämä tangot niinkö tälleen näin. Siksi ne menee tommoseksi ihmeellisen näköiseksi. Kun ne taipuu ne putket, tulee semmonen vekki sinne yläreunalla kaasu ja toisella puolella aika paljon. No minäpä jatkan tätä loppurasvaa, mistä mulla jäi tuo ohtapanta kameran teline kotiin. Mä siinä näkyy niinku rasvauskohteet, mitä on. On, että pitäis viikoittain pyrkiä tekemään. Lähi on tällä viikolla, niin mitä sillä on? 30 kuormaa varmaan tehty. Hyvinkin aiheellista rasvata. Kesällä jopa, niin keskellä viikkoihin saisi rasvatattu koura. Menee pölyy hiekkaan ja kaikkea pölyä mun tappeen. Niin ei varmaan oo pahitteeksi, jos keskellä viikkoakin näillä lastausmäärillä niin rasvaa koura. Tässä on vähän kalyystä on tossa. Sylinterissä pikkusen hölökkäsi ja tämä se rälisee tämä reaktiotanko. Videossa varmaan kuuluu semmonen terävä kilinen. Niin se on tämä tanko, joka räläkättää siinä. Ei siinä mitään muuta oo, kun se on se. Ilikään kuulonen, kun se klikattu. Niin onhan se autossa tosiaan vielä niin olokatappeissa on. Kahta puolen nomipaa. Tai molemmin puoli tieten olokatappeissa. Sitten semmoista. Tähän aikaan mä kävin tuossa 5 tuntia nukkumassa. Vähän huolella tässä tosiaan. Kävin ruokakaupassa. Ja ottais illan ihan rennosti, jos lähtis huomenna vielä juontamaan juontohommille. Mutta semmoista, vaan minäpä jatkan. No niin, nytpä ne on rasvaukset suoritettu ja. Sittenhän olisi operaationa ylettimen kettingin kiristä. Ja sehän tapahtuu sillä, että minä tiedän näkyykö sinä. Minä tulla kaukosäätimellä ajaa ja yritän se levittää tuon. Otetaanpa tuon ruutu pois lukosta ensin. Sitten zoomaa. Zoomaamaan siihen, niin. Yletin ensin kokonaan ulos. Ja kettingin on tiukalla. Sitten on vetänyt vain ihan, että se liikahtaa sisään. Menisikö tuo? Ihan 2 senttiä. Sissään niin. Näkki, niin se on aika löyhällä. Elikkä se nytkö se on tässä tilanteessa, niin. Se minä olen sen kiristänyt sillä, että se on tiukalla. Ja se liikkuu suunnilleen ketjun verran molempiin suuntiin. Elikkä ketjun keskikohdasta niin saman verran. Ketjun paksua verran molempiin suuntiin. Tässä alkaa olla vanha tämä venynyt tämä kettinkin. Paljon lastattu nosturin. Näistä viime keväänä lyhensin tuota kettinkiä, eli otin yhden lenkin pois välistä tuosta. Pitäis taas alkaa olla tuota. Ei se vielä loppu ole tuo säätö, mutta ei tuossa enää. Moni jotain kertoja varmaan tarvitaan.
kiristä. Se on tossa niin... Sisäkettinkiä ei tarvi varmaan, minä, se viimeksi muistakseni minä kiristin millähän se oli vuodenvaihteessa. Tuosta vaan pyörittää. Jakoavaimella vittaa tuosta, ettei lähde ketju pyörimään mukana. Ja 30 alapuolella on 32 avaimella. Semmonen. Eikä se tuota... Oo edes löysällä tuo sisäpuolen kettinki, kun... Ei jää tuota tuonne puomiin jälkeen. Se jos se löysällä on, niin se tahtoo tuota... Alkaa piirtämään kettingin kuvia tuonne puomin pohja. Se saapi olla. Se saapi olla. Näpä alan kirin. Nyt se alkaa olla tuota. Onni öljyse kehtä hanskolla. Vielä se on vähän turhan paljon noussut tuosta. Unohtapa vielä. No, lipsahti tuo jakaa. Meneekö se liikkaa? Menee ehkä pikkusen liikkaa. Joo. Ei ihan tarvi olla viulun kieli. Viulun kieli. Nyt se on minä luullut, että aika hyvä. Ei muuta kuin kokkeilla. Siitä vielä minä rasvan nuo jalantapit.
en laita hirveästi tähän vaseliiniin. Se turskahtaa täältä ulkoreunalta ulos sitten tuo vaseliini, niin. Siitä ei tarvitse kuin 5 metrin päästä kävellä ohi, niin se tuota. Vaseliinilöntti on takin hihassakin. Ihan varmaa tässä. On taas tuo jumittanut tämän vasemman puolen tapiin. Minä en tiedä. Minä olen tullut siihen tulokseen, että se mahtaa tuota johtua siitä, kun se suolapaska lentää tähän. Suolapaska lentää enempi tällä puolella, niin se ruostuttaa. Ruostuttaa, menee se vesipaska tänne sisään. Niin. Aina jumissa tuli. Pitää naputella se suolapaska. Tää auki. Entäpä pienimuotoinen kärryesittely. Paraattori omat takavalopalakit on tässä. Saa tietenkin valita itse minkälaisen haluaa, mutta nämä on, jos haluaa paraattori omat, on vankat. Ei mene tuota oksat lamppujen taakse varmasti. On sen verran paksu pelti tuossa. On hitsattu niin julumasti kiinni, että ei. Lähtee runkopalakki irti, jos sähköboksit on takavallolle ulkona, ulkopuolella runkoa. Ei ota oksat ja puun päät kiinni. Eikä ne kyllä ota muutenkaan, kun se on tuo apupankko tuossa takana. Ja miseliini. XTY2 mehtamalli, niin sanotut mehtamallin rattaat. Alkon Duraflange vanteet, eli ne on vahvistetut. Vahvistetut se on. Onko se tämä kantti vain tässä, mikä on vahvistettu? Tuo laita on vahvistettu. Kiristimet on mallia Björna. Kaksi isoa ilmasylinteriä. Molemmissa on yksi tuota pitkä kettinki. Elikkä se huillaa tuosta silmän läpi vain. Ja on taatusti niin vankka kettinki, että ei mene ihan heti poikki. Ne tulee tänne asti. Siihen on vaan laitettu liitin tuohon toppariksi. Ja ne pysyy siinä. Koukut, ne ei karkkaa mihin. Sama tuossa. Takapään tasosäätöventtiili nousee ylös. Ajoasento laskee alas. Pankosiirtorauta tietenkin on. Kääntökehän päällä luukku on tuommoisella niin kuin ennen aikaa, ja mahtaa vieläkin, jolloin rattorin perälauvat oli kiinni. Ei tarvi ruuvien kanssa värkät. Ne on tuota. No siinä on tuossa luven. Se on semmoisessa pykälissä, tuossa on semmoiset pikkukoukut on, mihin se tarttuu. Sama on täällä. Tuolta salapa auki ja tuossa näkyykin se koukku. Se on vähän niinku saranan takana siinä. Etupään tasosäätöventtiili, manuaali käyttöä varten. PPV, ilmajousi akselit 19,5. Telin nostajat on kolmosella ja viitosella, ja eikä ole
eikä oo tuota mikään rimpuli, eikä sitä, eikä oo mikään rimpulasysti. Se on ihan kunnon yhdellä pussilla. Voi sanoa, että nousee tuota akseli yli. Siinä on takatelinnasta. Levyjarrut. Exten S10. Pankot, onkohan se 3,30 se on tuo. Pankon pohjasta tolopan nokkaan ja 3,15 on tuota kuormatilan korkeus. 2,60 leveä. Ulkoleveys ja sisäleveys on. Ei, no näissä ei ole tuota niitä leveysteippejä vielä, kun tälleen vissiin ole kameramittaa ajettu. Niin. Se on joku 2,39. Oli muistaakseni näissä. Autossa on 2,60 leveät laksot, niin nämä on 2,31 leveä nämä. Ne pitää olla nuo teipit, kun ajaa tuonne kameramittaan, niin ne näkee kameramitassa sitten tuota. Minkä levyiset tolopat on, jos sattuu olemat, ei ole kärryä rekisteröity tai jostain kumman syystä, ei näy sillä kameramittoja. Järjestelmässä tietoa, minkä levyiset on tolopat, ne pystyy kameran kuvista sitten kahtomaan nuo pankkojen leveydet, zoomailevat vai? Ei tässä mulla zoomi riitä siihen. Sillä on se pelittelee, että jos ihmettelet, että kun näkyy jossain autossa noita numeroita noissa tolopissa, niin se tarkoittaa sisäleveyttä. Pitää se käypi tulla tehtaalla, niin mittamiehen kanssa mitata se mittaa tuota niillä mittayhtiön keppeillä tämä sisäleveys. Se muistaakseni oli tästä pankon pinnasta, niin oliko se, että metrin korkeudelta mitattiin se sisäleveys.